seniority jätkää menee aika nätisti liikkuu. Koko ajan periaatteessa ollaan liikkeessä. Maksimaalinen määrä pallon kanssa kosketuksia per yksilö. Jokaisella oma pallo. Tässä on yksi rata, tossa toinen, kolmas ja Hemme valmistut neljä. Idea on se, että valmistut ykkösestä, menet kakkoseen, kolmoseen, neloseen takaisin ykköseen. Ymmärrätty? Eli menee matona kiertämään. Sitten lähdetään tästä liikkeelle. Lefti, tötsän oikealta puolelta. Peliasento. Kierrän täältä. Suojaan pallon. Tuun tähän. Kärkimiina. Käännyn. Täältä suojaan. Tuun tänne. Kärjellä pysäytä. Jalat. Käy nopeasti. Pyörähtää täältä. Tuun. Taas jalat toimii. Eli koko ajan pallo on kämmenellä. Jos taito riittää, niin nosta pää ylös. Koko rata ympäri. Seuraa. Nyt tulee makuudet. Sitten raitti tekee asian pelikuvana, eli lähtee täältä tötsän vasemmalta puolelta, kiertää, suojaa, kärkimiina ja sitten lähtee tästä. Suojaa ja. Eli toisella puolella on suojaus, toisella jalat tikkaa nopeasti. Huomaatte sen, kuin se pallo imeytyy siihen lapaan sillä liikkeellä mukaan. Kysyttävää? Hyvä. Ja suojaus. Ei siellä. Tonne. Eikö? Katso. Se tulee se tulee vähän tiukaksi. Hyvä. Ja kärjelle jalat käy. Hyvä. Kunnon suojaus. Idea on se vastustaa tässä. Suojauksessa. On. Hyvä. On se, että toi tötsä, se on vastustaja. Eli jos sä menet pelissä tästä näin, niin ei sulla ole palloa päällä. Eli ajattelet sitä pelinomaisesti, vaikka toi on eloton yksikkö tossa. Tuu täältä, kierrä, päätä pystyy jos pystyy, kärkimiina, käännä tästä näin. Aika moni nyt paino täältä, tällä. Hyvä idea sinänsä, otetaan se seuraavaan kertaan. Täällä vähän niinku kiusataan kaveria mennään tossa. Nyt siis leftin kaveria. Mä lähden tätä riviä eteenpäin. Tuolla käytetään ruotsissa sanaa tik-tak, eli kämmenryysty harhautus. Idea on se, että tötsärivi, kaikki vastustajia, siellä on nyt 7 tötsää. Rivissä, lähden kämmeneen tästä, menee omenat mukaan tonne, käännän tänne, rystylle, takaisin. Eli asioita, mitä pitää tapahtua. Jos on skillsia tarpeeksi lavalla, näytät vastustajalle, että tonne ollaan menossa, käännät ennen, painosiirto, kroppa tulee samalle tasolle, jalan kanssa, että siitä tulee voimaa, mitä pystyy ponnistamaan, ja takaisin. Tää tapahtuu 7 kertaa. Ja sitten seuraava taas. Sait hyvän suoran. Ei se faalu, niin jättäkää 2 kädellä pelaa. Eikä se pallo on maassa. Pallon täysin sama. Mennään tosta, tulla tähän. Sen jälkeen taas mä otan tän yhden tötsärivi. Nyt on yksinkertainen harautus. Periaatteessa mä lähden ajamaan tohon väliin. Mitä vastustaja tekee? Kaventaa todennäköisesti. Kyllä. Eli mä mennään tuonne noin, kaventaa, mä otan sen tuohon pakaralle, sanon moro ja käännän täältä. Eli täysin yksinkertainen harjoitus, mutta tulee painonsiirto, eli taas ylävartalo muodostaa täältä näin linjan, jotta sä saat pyöräytettyä itse ulos. Jos ei sitä tuu, niin tää on tosi hidas.
tää homma. Plus, että jos mä en vielä käännä näin, niin ei se vastustaja lähde mukaan. Sitten se jää odottelemaan tähän näin, mä törmään rintaan. Eli taas paino siirto, pyörähdä. Taas tiheässä välissä 7 suoritusta, 4 rataa, 28 suoritusta. Siitä liikkeelle. Jos ei sitä blokkia tuu, sä teet painopisteen tänne, ja tavallaan keskipakoisvoimahan haluaa viedä sua tonne päin, niin me tätä treenattiin Saaren Miken kanssa silleen, että me opeteltiin ihan ilman palloa semmoista niinku kääntymistreeniä, eli tavallaan kun sä käännyt, niin tää on se, joka jarruttaa, mutta samalla tämän toisen jalan pitäisi jo tehdä duunin toiseen suuntaan, eli tavallaan siinä on molemmat elementit, puolustaminen, suunnanmuutos. Eli Saaren Mikko oli sitä mieltä, että totta kai sun pitää ottaa se blokki vastaan, mutta sun pitää pyrkiä tilanteeseen, että se keskipakosvoima, tää jarruttaa, mutta tällä on jo valmiudeksi tehdä se liike. Ja tavallaan jos sä menet tänne tällä näin, niin tää jarruttaa, tää on myös se, joka vie sua eteenpäin. Eli tavallaan silloin siihen tulee se aspekti, että muutama sadasosa hävitä. Eli jos sä tulet tilanteeseen näin, niin silloinhan sulla on tavallaan niin suunnanmuutos nopeasti. Mä väitän, että se tehostaa sitä tilannetta. Toki siinä on se aspekti, että oot se pallon edessä kuinka paljon. Nyt se menee kuitenkin. Pihopeli kyllä. Käyttääkö se kärkeen, eli käyttääkö se vain ja ainoastaan kämmen puolta lavasta vai käyttääkö se rystyä? Nyt sit yleensä, jos mennään junnujen kanssa, niin yleensä niitä käy tälleen. Jos ne käyttää tätä kärkeä, niin ne nostaa yläkropan pystyyn ja silloin kun se töötti tulee, niin ne on täällä. Eli sen takia just se paino peliasetelma, tulee se sitten tosta tai tulee se täältä näin rystyllä. Aivan sama. Mut näissä, miten sä pidät tuota lapaa? Tää on nyt aika tärkeä. Onko se lapa tuolla vai kun sä rystyllä viet tuolla? Eli jos sä annat tälle pallolle katon kummassakin tapauksessa, niin se pallo pysyy paljon isommalla prosentin sun hallussa.